Tervetuloa koulujen väliseen juoksukilpailuun. Aikoillenne. Valmiit? Hei Mämmi, mikä sulla on hätänä? Minä olen niin hidas ja huono juoksija ja kohta pilaan koko koulun maineen. Aitojuoksua, kuten kaikkea elämässä, täytyy aina harjoitella. Eikä voi vaatia itseltään sellaista, mitä ei osaa. Jokaisen vaan täytyy löytää se oma juttunsa. Miten minä sitten selviän tästä tilanteesta? Nautit tilanteesta, tee parhaasi ja omalla tavallasi, eikä kannata välittää muiden mielipiteistä. Oletko aina ollut noin hyvä? Mä 12-vuotiaana kokeilin ensimmäisen kerran aitoja, kaaduin ja mursin ranteeni. Mut mä en antanut sen lannistaa mua, ja vähän vanhempana musta tulikin Suomen ennätysnainen. Anna palaa vaan, hyvin se menee. Nyt! Saa pitää hauskaa. Yes. Wow! Kato mämmiä! Kato mämmiä! Mämmi on paras! Mämmi on paras! Mämmi on paras! Onnea Mämmi, sä teit sen. Voi